Tässä viitosaiheen viimeisessä videoluennossa sitten tarkastellaan reaalikoron ja tuottavuuden välistä yhteyttä. Ja tosiaan ollaan mietitty hieman rahapolitiikkaa finanssikriisin jälkeen ja tämä liittyy oikeastaan tähän teemaan. Eli voiko tämmöisellä alhaisen koron ajalla olla sitten enemmänkin merkitystä reaalitalouteen kuin mitä on aikaisemmin ajateltu. Eli tässä mennään nyt hyvinkin paljon tuota oppikirjan ulkopuolelle, mutta halusin tämän myöskin tuoda tässä aiheen ajankohtaisuuden vuoksi esiin. Eli tosiaan mä näytin tässä jo aiemmin tämän kalvon, että miten eri maiden keskuspankit laskivat rajusti ohjauskorkojaan tuossa finanssikriisin jälkeen, ja ollaan tosiaankin tuolta vuodesta 2008 lähtien eletty hyvin poikkeuksellista aikaa taloushistoriassa, että nämä korot on olleet pitkän aikaa hyvin lähellä nollaa. No, tuolla muutamia poikkeuksia on, että esimerkiksi tuo Ruotsin Riksbank on myöskin välillä nostanut ja sitten taas laskenut korkoa. Ja Yhdysvalloissa Fed aloitti koronnostot jo aikaisemmin kuin Euroopan keskuspankki, joka nyt vasta ihan tämän vuoden aikana lähtenyt nyt sit nostamaan ohjauskorkoa. Et varsinkin meillä euroalueella on ollut hyvin pitkän aikaa ja hyvin alhaiset nämä korkotaso. No, mitäs tämä sitten liittyy tähän ilmiöön, että voidaan myöskin, mä näytin tämän toisella kalvolla hieman toisen, mutta jos mietitään tämä Suomen reaalista bruttokansantuotetta per capita, niin sehän tuossa finanssikriisin jälkeen on vaihdellut jonkun verran, mutta käytännössä tämä tämmöinen talouskasvu on ollut pysähdyksissä, eli puhutaan tämmöisestä stagnaatiosta. Tämmöistä pitkän aikaa, niin tämä ei enää ole tavallaan lama tai laskusuhdanne, vaan tavallaan ollaan pysähdytty tai jumituttu tuohon noin tuohon finanssikriisiä edeltäneelle tasolle ja hyvinkin pitkäksi aikaa. Ja tämä on tosiaankin tämmöinen asia, jota on paljonkin keskusteltu, mutta oikeasti tämmöisiä, sillä on paljon erilaisia syitä ja mahdollisia selityksiä esitetty, mutta oikein semmoista selkeää syytä ei oikein ole vielä löytynyt. Ja ehkä sitten tuo nollakorot on yksi, tai tuommoinen hyvin alhaiset korot on ehkä sitten yksi tavallaan mielenkiintoinen selitys, jota ei oikein vielä ole kunnolla ymmärretty, mutta tällä kalvolla pyrin sitten tätä havainnollistamaan, että miksi tavallaan tämmöisellä hyvin alhaisella korkotasolla varsinkin pitkän aikaa voi olla myöskin hyvin epäedullisia seurauksia reaalitaloudessa. Eli ajatellaan nyt, että tarkastellaan tämmöistä tilannetta finanssikriisin jälkeen, mikä on useimmissa maailman keskuspankeilla ollut, että ohjauskorot vedettiin hyvin alhaiselle tasolle, lähelle nollaa, jolloin tavallaan tämän tarkoituksenakin on tietysti lisätä tätä investointikysyntää ja sitä kautta elvyttää taloutta. Mutta nyt kun tietenkin investoinnit kasvavat, niin huomataan, että investointeja suunnataan sit myös heikommin kannattaviin kohteisiin. Kun yritykset tekevät investointilaskelmiaan ja ottavat huomioon siellä sen korkotason, niin, ja varsinkin kun se alhainen korko säilyy hyvin pitkän aikaa, niin myöskin tämä otetaan huomioon näissä investointilaskelmissa, jolloin tietenkin sitten investointeja aletaan suunnata myös heikommin kannattaviin kohteisiin. No toisaalta myös sitten heikosti pärjäävillä yrityksillä on myöskin paremmat mahdollisuudet rahoittaa toimintaansa, eli tavallaan heikosti tuottavat yritykset selviävät lainoista, eivätkä sitten ajaudu konkurssiin niin helposti. Eli tämä voi tavallaan sitten heikentää tämmöistä talouden dynamiikkaa ja erityisesti tämmöistä Schumpeterin käsitettä luova tuho. Eli tuo luova tuho liittyy siihen, että yleensä kun markkinoilla on kilpailua, niin se toimii vähän niin kuin evoluutiossa, että tämmöiset vahvimmat yritykset selviävät ja
ja heikommat yritykset ajan myötä kaatuvat, ja silloin näiden heikompien yritysten resurssit saadaan sitten aikaisempaa tehokkaampaan käyttöön tämmöisissä korkean tuottavuuden yrityksissä. Eli jos tämä tämmöinen talouden luovan tuhon dynamiikka heikkenee tämän alhaisen koron takia, niin siitä seuraa, että resurssit ei kohdennukaan niin hyvin korkean tuottavuuden yrityksiin. Siitä seuraa tämmöinen misallokaatio, eli tämmöinen huono kohdentuminen. Ja tätä myötä tavallaan se, että kun yritysten investoinnit ei ole niin kannattavia kuin aikaisemmin, se laskee jo itsessään tuottavuutta, ja sen lisäksi myöskin tämä tämmöinen luovan tuhon dynamiikan myötä myöskin heikosti tuottavia yrityksiä on enemmän markkinoilla suhteessa tämmöiseen korkeamman koron aikaan, jolloin taloudessa on tietty määrä yrityksiä, siellä on myöskin keskimäärin alhaisempi tuottavuus, niin koko talouden tasolla sitten tuottavuus laskee ja saattaa johtaa tämmöiseen stagnaatioon, jonka edellä esitin. Eli tämmöisestä on tavallaan empiirisiä evidenssiä tästä resurssien kohdentumisen heikkenemisestä, eli tästä misallokaatiosta, tätä tosiaan empiiriset tutkimukset, mukaan lukien mun tutkimusryhmäni tekemät tutkimukset, tukee tätä, että keskimääräinen tuottavuus tai tämmöinen toimialan tasolla tuottavuus on heikentynyt nimenomaan tämmöisen heikon kohdentumisen takia. Ja tosiaan tämä alhainen ohjauskorko saattaa osaltaan selittää, että miksi sitten tämmöinen resurssien kohdentuminen on ajan myötä heikentynyt ja johtanut tähän tämmöiseen stagnaatioon. No, hyvä uutinen tässä tietysti on nyt kun taas keskuspankit on lähteneet nostamaan ohjauskorkoa ja korkotaso on noussut, että periaatteessa tämä tämmöinen luovan tuhon dynamiikka saattaa tässä nyt sitten jatkossa parantua, kun ollaan selvitty tästä koronakriisistä myöskin, ja korot nousee, jolloin sitten toivottavasti myöskin tämä resurssien kohdentuminen tuottavampaan toimintaan tulee tulevaisuudessa paranemaan, ja päästään tästä tämmöisestä stagnaatiosta sitten takaisin kasvu-uralle. No, tässä päästäänkin sitten tässä oikeastaan vielä hieman laajemmin empiiristä evidenssiä OECD-maista. Eli tämä argumentti tästä reaalikoron ja tuottavuuden yhteydestä perustuu tämmöiseen Ranskan keskuspankin tutkijoiden esittämään paperiin. Täytyy korostaa, että tämä on periaatteessa vielä tämmöinen melkoisen uusi argumentti, ja tätä ei ole niin kuin kattavasti vertausarvioitu ynnä muuta, mutta periaatteessa tämä tämmöinen yhteys näyttäisi olevan, ja tämä on siinä mielessä myöskin mielenkiintoinen, että tämmöistä ei niin kuin oppikirjassa esimerkiksi tuoda esiin, että on periaatteessa hyviä argumentteja sille, että miksi niin kuin tämmöinen keskuspankin harjoittama rahapolitiikka on vähemmän ehkä tämmöisille poliittisille intresseille vaikutusaltista kuin mitä sitten hallituksen finanssipolitiikka. Mutta myöskin tämmöiseen keskuspankin noudattamaan elvytykseen tai tämmöiseen hyvin alhaisen korkotasoon voi myöskin olla sitten tämmöisiä hieman odottamattomia reaalitalouden vaikutuksia, ja se saattaa olla myöskin tärkeä tekijä, ei välttämättä ainoa, mutta voi olla myöskin yllättävän tärkeä tekijä tämän tuottavuuskasvun pysähtymisen ja stagnaation taustalla. No, seuraavassa tuossa kuutosviikon aiheessa mennään sitten pitkän aikavälin talouskasvuun ja puhutaan myöskin tämmöisistä tulo- ja varallisuuseroista ja kestävästä kehityksestä. Jatketaan silloin.